taas kanssamme luottamuksen rukoushetkeen tänne Hakunilan kirkon kappeliin. Meitä on täällä tänään kanssasi Tiina ja minä Paula. Jumala on armollinen isä. Hän etsii eksyneitä, kutsuu syntisiä ja antaa synnit anteeksi. Taivaassa iloitaan jokaisesta kadonneesta, joka on löytynyt. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Kulkemaan kanssasi kutsut Kristus, oi Kristus valo meissä, valo meissä. Luukkaan evankeliumista. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Fariseukset ja lainopettajat sanoivat paheksuen: tuo mies hyväksyy syntiset seuraansa ja syö heidän kanssaan. Silloin Jeesus esitti heille vertauksen: jos jollakin teistä on 100 lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99. Lähtee sen kadonneen perään ja etsii, kunnes löytää sen. Kun hän löytää lampaansa, hän nostaa sen iloiten hartioilleen. Ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille: iloitkaa kanssani, minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Minä sanon teille, näin on taivaassakin. Yhdestä syntisestä, joka kääntyy, iloitaan siellä enemmän kuin 99 hurskaasta, jotka eivät ole parannuksen tarpeessa. Tai jos naisella on 10 hopearahaa ja hän kadottaa niistä yhden, niin totta kai hän sytyttää lampun, lakaisee huoneen ja etsii tarkoin, kunnes löytää sen. Ja rahan löydettyään hän kutsuu ystävättärensä ja naapurin naiset ja sanoo: iloitkaa kanssani, minä löysin rahan, jonka olin kadottanut. Yhtä lailla sen sanon teille, iloitsevat Jumalan enkelit yhdestäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Blessed the Lord.
minua, Jumala, juuri sellaisena kuin olen, erehtyvänä ja epäilevänä, epätäydellisenä ja inhimillisenä. Sulattakoon katseesi pois sen, mikä peittää jään tavoin minussa sinun istuttamasi siemenen ja estää sitä versomasta uutta kasvua. Herättäköön lempeä katseesi auringon tavoin minussa olevan elämän hengen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahassa, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Laulamme vielä yhden laulun ja toivotamme sinulle oikein rauhallista ja hyvää iltaa ja yötä. Kiitos kun olit mukana. Herra,